Ja se yllätys on uusi oppilas. Mikä nimesi on? Rusetti. Selvä. Avustaja! Niin. Tule. Hae Rusetille tuo pulpetti. Selvä. Varastostako? Niin, tietysti. Tyhmä. Voinko mennä? Joo. Tuossa sinulle pulpetti. Kiitos. Moi. Moi. Mun nimi on Toffe. Entä sun? Eikö aina se oli se Rusetti? Niin onkin. Hei, ovelkaa puhun. Eikö siellä kotona pelkkä? Ai niin, ovelkaa. Voidaanko siellä pelkällä? Joo. No niin, ottakaapas. Kellot soikin. Menkääpäs Välkälle. Minä menen Välkälle. Oikeasti kylille. Ihan sikahauska juttu. No, niin. Ja sitten se oikeasti, siis silleen tapahtui. Se oli aika hauska. Moi. Niin. Moi. Moi. Ei edes kannata yrittää olla opennellikki. No niin. Ja siis tervetuloa meidän luokalle. Niin, tule mennään. Joo. Ja sitten niin. Kellot soi. Mä pääsin vihdoinkin sisälle. Ei tuu mun viereen. Okei, sorry Pink. Mä menen Rusetin viereen. Selvä. Oh, te olettekin jo täällä. Minäpäs viitä mennä. Tule. No niin, nyt on ruoka. No, mä meen luokkaan sama eväät. Mennään luokkaan syömään. Mennään luokkaan syömään mun eväitä, sä saat multa. Okei. Missä ne on? Mä otan täältä. Hei, Toffe. No, Voinko palata sun paikalle, kun mulla on vähän epätasainen pulpetti? joo, ei se ole enää mun paikka, mä oon tässä. Okei. Sä saat tän keksin. Kiitti. Ja mä haen tuolta sulle juomista. Joo. Tässä. Tää oli loppuun. Nyt minä menen tuonne ylös nukkumaan. No niin. Siis mä asun täällä. Hei hei. Tuu mennä meille. Onkohan täällä vielä se kone? On. Mä otan tän mukaan kotiin. No, katsotaanpa niitä kuvia ja juttuja siellä. No niin. Täällä on kuvia siitä, kun mä ja Toffe oltiin vielä parhaita kavereita. Tää on hyvä. Niin, joku fashion show-ohjelma. Niin.